Moikka, minä olen Terhi eli Ruskanlehti ja tämä on minun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Tervetuloa mukaan. Minulla on verkkokauppa osoitteessa ruskanlehti.fi, missä myyn käsivärjäämiäni lankoja ja ompelemiani projektipusseja. Ravelryssä on Ruskanlehti ja Instagramissa ruskan_lehti. Mulla on verkkokaupassa 2 uutta väriä. Mulla on tulossa projektipussipäivitys 15. päivä 12. eli maanantaina kello 6 illalla, eli 18.00. Ja mä ajattelin, että mä tuolla videon lopulla esittelen, että mitä kaikkia ihania uusia kuoseja, kankaita mulla on käytetty mun projektipusseissa, ja myös esittelen ne pari uutta väriä, jotka koki debyyttiinsä tuolla Tampereen kädentaitomessuilla. Sitten mulla on tämmönen aivan niin kuin, voisiko sanoa, erityisteemajakso. Eli tää on pääasiassa tämmönen niin kuin Fair Isle-kirjoneulejakso. Se Fair Isle-termi, niin kuin siinä on aika, niin kuin se on tietyn tyyppisellä niin kuin tekniikoilla ja mitä niitä on kuvioilla ja muilla, että sillä on aika tarkka määritelmä, mutta mä tässä tapauksessa niin kuin minun määritelmä tänään on se, että nämä on tämmöisiä niin kuin monivärisiä rustiikkisella villalla tehtyjä neuleita, jossa käytetään jokaisella rivillä vain kahta väriä. Ja täällä on niin kuin Mary Wallin neuleita, Gudrun Johnstonin neuleita. Mulla on yksi Kate Davisin neule kesken ja kaikkea ihanaa. Mutta mä oon vähän niin kuin koonnut, mulla on pari semmoista ei-kirjoneuletta, jotka on neulottu vähän tämmöisestä rustiikkisemmasta langasta myös. Niin, mistähän mä oikein aloittaisin? Jospa mä vaikka esittelen, että mitä mulla on päällä. Eli tää on nyt tämmönen ensimmäinen valmistunut projekti, mikä mulla on esittelyssä. Eli tää on Mary Wallin Shetland-kirjasta, joka on ostettavissa myös niin kuin yksittäisohjeessa Ravelryssä. Ja tämän nimi on Samfrey. Ja. Tää on neulottu tosta Jamieson's of Shetland Spindrift langasta. Ja tää on tämmönen hyvin villainen rustiikkinen ja mä en voi siis tätä paljaalla iholla pitää, mutta tää toimii tällä, että mulla on täällä niinku pitkä hihanen alla, niin sillä ei pysty pitämään näitä neuleita, että nää ei todellakaan, mikään näistä neuleista ei ole semmoinen, jota mä pystyn paljaalla iholla pitämään, vaan niin mulla on sitten pellavaisia kauluspaitoja tai mekkoja, jonka alle, jonka päälle siis laitan näitä neuleita. Mutta tämähän niin kun mulla lähti tämä innostus viime vuonna. Mä sain valmiiksi mun ensimmäisen Mary Wallin neuleen. Ja nyt viime vuoden nämä neuleet on syntynyt niin kun
tammikuusta tähän päivään asti nyt tänä vuonna. Ja mä olin sairaslomalla mysteerioireiden takia ja mä hoidin mun ahdistusta sillä, että mä neuloin tämmöisiä kirjoneuleita, josta piti vaan koko ajan keskittyä, että laskeen, että neuloo 5 ja neuloo 2, neuloo 1, neuloo 2, neuloo 5. Että tavallaan siinä oli koko ajan semmoinen niin kuin keskittyminen, niin se jotensakin niin kuin oli yksi semmoinen keino kestää sitä epätietoisuusahistusta. Ja sen seurauksena mulla on niin kuin syntynyt aika monta näitä neuleita. Ja mä oon nyt niin kuin neulonut tässä syksyllä pari lisää ja kesällä oli pientä taukoa. Niin, tää on siis 100% Shetlandin villaa ja mä linkitän nämä projektit tähän alas. Tässä on käytetty siis siinä ohjeen mukaisia värejä ja ohjeen mukaista lankaa. Mutta mä en pystynyt luettelemaan tässä niitä kaikkia eri värejä ja systeemiä, mutta niin kannattaa käydä tarkistamassa sitten niistä mun projekteista tässä alla, jos kiinnostaa niin tarkemmat tiedot. Mä tein tämän koossa M, eli kakkoskoossa, ja mulla on ollut täällä helmassa on ollut muistaakseni tuo 2,5 puikko ja 2,75 sitten tässä kirjoneuleessa. Ja tää on ohjeen mukaan neulottu alhaalta ylöspäin paloissa. Mutta niin mä en halunnut neuloa tätä paloissa, vaan mä halusin neuloa niin paljon kuin vaan suinkin mahdollista, niin neuloa siis kirjoneuletta pyörällä. Niin mä siis aloitin tämän alhaalta, neuloin tämän resorin ja sitten mulla on täällä 2 silmukkaa täällä sivusaumoissa, että se tavallaan 2 nurjaa silmukkaa, että se jakaa sen kirjoneelle kuvion, koska se ei mene symmetrisesti sillain, tavallaan tasan täällä kyljessä. Osaankaan mä nyt oikein selittää tätä mun logiikkaa, mutta siis tavallaan tän on neulonut alhaalta tähän kädenteille asti pyöränä. Sitten on päätellyt sen 7 silmukkaa ja luonut 7 silmukkaa noille steekkaussilmukoille. Eli 7 silmukkaa tavallaan ylimääräistä, sitä varten, että ne myöhemmin leikataan auki. Sitten neulon pyöränä tänne ylös. Tässä on pikkusen tasona neulottavaa tässä, että kun tää ei ole ihan tällainen tasainen, vaan menee vähän vinosti tämä tavallaan tästä pääntieltä. Ja sitten mä oon hihat neulonut sillä tavalla, että mä neulon 2 yhtä aikaa pyöränä, sillä että mulla on 7 silmukkaa kummassakin reunassa. Mulla on yksi keskeneräinen projekti tuossa tulossa näytettäväksi. Mä näytän siinä sitten tarkemmin, että miten mä sen oon tehnyt. Mutta sitten mä oon neulahuovuttanut ne, leikannut auki. Siinä on semmonen ihanuus, että ne pääteltävät langanpäät, ne leikkaantuu siinä samalla, niitä ei tarvitse päätellä, kun sen neula huovuttaa auki. Et mä vaan solmin ja katon, että se näyttää tuolta puolelta siistiltä. Leikkaan niin, että jää sentin mittainen pätkä. Ja sitten ne langanpätkät sinne huovuttuu siihen neulahuovutuksen kanssa. Ja sitten se voi vaan leikata auki ja se on sitten täältä ommeltu nämä hihat. Ja sitten se hiha on ommeltu täällä paikoille ja sitten pääntie lopuksi. Siis niissä mallineuleissa oli aika tiukaoloinen tämä resori, niin mä vähän löysäilin tämän resorin kanssa, että tää on enemmän semmoinen laatikkomallinen. En tiedä, olisiko se ollut siistimpi, jos se olisi ollut vähän napakampi, mutta mun mielestä tästä tuli aika kiva tästä lopputuloksesta ja tästä istuvuudesta, että ei ole liian tiukat hihat ja muuta, mutta niin tykkään. Tuli ihana malli ja tää on ehkä näistä neuleista, mitä mä oon neulonut, niin se kaikista työläin, koska täällä on ollut saankohan sitä jotensakin esiteltyä. Täällä on pitkiä pätkiä, jossa neulotaan tavallaan aina pitää sitä lankaa kuljettaa siellä. Että sitten täällä on muita neuleita, jossa siinä ei ole niin selkeästi. On lyhyempiä ne langanjuoksut, niin ei juurikaan tarvitse kuljettaa sitä lankaa siellä takana. Niin se tavallaan keventää sitä
neulekokemusta, voisiko sanoa näin. Siis tämä ei ole vaikeaa, mutta se on vaan työlästä. Tosissaan tein 2,5 poikalla resorit 275 tämän kirjoneuleen. Ja tämmönen. Mulla meni tähän yhteensä 354 grammaa lankaa. Ja näitä Jamieson Smith Shetland Spindrift on se. Eli Jamieson Spindrift, sillä monesti sanotaan. Niin on tilannut sekä tuolta ihan suoraan sieltä Shetlandista heidän omasta kaupasta ja sitten Tullannulle langat. Ja myös Suomesta on semmoinen kuin Liljan lankakauppa, joka myy tätä lankaa. Mutta niin ei ole siis maksettu mainos eikä mitään, mutta vaan tiedoksi, jos kiinnostaa nämä langat, niin niitä pystyy tilaamaan ulkomailta tai sitten Suomesta ainakin yhdestä paikasta löytyy. Mutta tämmönen, ja siis tämähän on aivan niin kuin, tiedättekö, tää on tämmönen niin kuin vesivärimaalaus. Tää niin kuin, miten nämä värit on suunniteltu. Niin tässä on jotain aivan niin kuin kertakaikkiseen herkullista. Niin, tää on nyt mun ensimmäinen neule tästä Shetland-kirjasta. Mulla ei sitä kirjoa itsellä ole, mutta niin mä oon sitten näitä neuleohjeita ostanut erikseen. Ja mäpä nyt näytän vähän tällainen niin kuin vaikka kirja kerrallaan, tai no, katsotaan nyt. Mutta tää on nyt tää mun seuraava ohje, minkä mä oon tehnyt. Eli tää on nyt tästä samasta langasta, Jamieson Spindrift, eli 100% Shetlandin villaa, fingerin vahvusta. Ei supervaskäsiteltyä, hyvin rustiikkista villaa. Niin tää on semmonen malli kuin Bressy. Eli nää on niitä Shetlandista paikkoja ja saaria, minkä mukaan nää on nimetty. Eli tää on kans tämmönen kirjoneulepaita. Ja tää on ohjeen mukaan neulottu alhaalta ylöspäin. Mutta mun kirjoneuleessa se kerrostiheys ei monestikaan täsmää, vaikka mä yritän saada, että se täsmäisi tavallaan leveyssuunnassa se tiheys, mutta mun kerrostiheys ei välttämättä täsmää. Niin mä halusin varmistaa sen, että tulee niinku oikea tavallaan tämä syvyys. Niin mä käänsin tämän niin, että mä neuloin tämän ylhäältä alaspäin. Ja ohjeessa ei ole näitä lyhennettyjä kerroksia, niin mä oon lisännyt lyhennettyjä kerroksia niin, että mä saan tänne niskaan vähän lisää lämmikettä. Ja sitten saan tästä edestä vähän laskettua, että se ei tule tänne niin kuin kaulaa kutittamaan. Mitäs tässä on siis sanottavaa? Siinä nämä Mari Wallinin ohjeet ei ole mitään maailman selkeimpiä. Että niin. Tavallaan ne ei ole semmoinen, voisiko sitä sanoa, että semmoisia niinku, miten sen selittäisi? Monesti varsinkin nämä ulkomaiset petitekniitit ja nämä ohjeet, niin ne on hyvin sillain niin kuin auki kirjoitettu kaikki. Mutta hän ei niin kuin ihan kaikkea selitä, että hän ei vaikka kerro, että millä tekniikalla luot ja millä päättelet. Ja monesti tuntuu, että niin kuin mun aivot ei ihan ymmärrä, mitä tässä tasan tarkkaa sanomaa niin kuin tehdään, että mitä tässä sanotaan. Niin mä sitten vähän niin kuin yritän tehdä sinne päin ja välillä tämänkin kanssa, niin varsinkin kun lukee sitä ohjetta sieltä peräpäästä ja yrittää kääntää sen ohjeen, että sitten kun kavennetaan, niin sitten mä teenkin lisäyksiä. Ja siinä oli jotensakin semmoinen, että kavennukset tavallaan tehdään niin kuin 2 lähekkäin niin kuin tietyn välein, niin mä tein sitten lisäykset tavallaan tasaisemmin. Että se vaati kanssa vähän laskeskelemistä, mutta tykkään, että lopputulos tässä on erittäin onnistunut. Ja tääkin on ihan ohjeen mukaiset värit, mitä siinä on käytetty.
Ja onhan tää aika herkullinen kanssa tämä yhdistelmä. Tää on hauska, kun tätä rupesi neulomaan. Ja rupesi neulomaan, että eihän nämä värit sovi yhteen. Ja sitten täällä, että ei kai nämä. Ja sitten vielä tämä, niin kun mulla oli kirjainellekin valmis, että eihän tästä nyt oikein niin tuu mitään. Mutta kyllä se kuvissa näyttää tosi hyvältä. Mutta sitten kun tämän sai tämän niin päävärin täältä vartaloista ja hihoista mukaan, niin jotensakin se niin kokos ne kaikki värit yhtä. Ja se näytti harmoniselta kokonaisuudelta. Mutta se on hauska se tunne siinä neulassa, että minä en ymmärrä näitä värejä, että nämä aika muka sopii yhteen, mutta lopputulos on sitten kertakaikkisen herkullinen ja ihana. No, mäpä näytän tässä välissä 3. neuleen siitä Shetland-kirjasta, mutta tämähän mulla on nyt niin kuin keskeneräinen. Tää on tässä jamassa, että nämä on nyt niin kuin nämä neulottu nämä mun kappaleet, mutta nämä on nyt sitten vielä niin kuin tätä huovuttamista ja leikkaamista vaille valmiit ja sitten pitää vielä tehdä noi nappilistat ja sitten noi hihan suut. Eli tässä nyt vähän näkee tätä, että miten tämäkin oli mun mielestä paloina niin kuin ohjeen mukaan tehty. Mutta mulla siis on täällä tämä reunasilmukka vähän jakamassa noita. Tää nyt vähän rullaa tämä resori, mutta tämä kyllä sitten niin kuin rauhoittuu, kun se kastelee. Ja sit mulla on täällä mun kädenteillä on sen 7 silmukan steekkaussilmukat, mistä leikataan. Sitten samoin mulla on tässä niin kuin tämä. Elikkä niin kuin nämä, mikä tämä on? Siis mihin tulee toi nappilista, niin siinä on kanssa steekkaussilmukat. Tuossa keskellä sitten täällä pääntiellä on tämmöiset steekkaussilmukat. Ja mulla tosissaan täällä nyt on sitten nämä langanpäät. Kaikki täällä, mitä muuten pitäisi päätellä, mutta koska se leikataan auki, niin ne niin kuin tavallaan pääteltyy siinä samalla. Ja sitten mulla on tässä nyt 2 hihaa ilman tätä resoria. Eli mulla on täällä niin kuin kummassakin reunassa nyt nämä steekkaussilmukat, 7 silmukkaa. Kummassakin reunassa tätä hihaa. Ja sitten tässä hihapyöriön kohdalla on kans sitten nuo steekkaussilmukat. Eli tää on tämmönen niinku istutettu hiha, mikä ommellaan sitten paikoilleen. Eli täällä on ihan jonkin verran on pääteltäviä silmukoita. Tässä missä neulotaan tätä kirjaneuletta tasona, niin tässä olkapään kohdalla. Mutta ja sitten se pitää tietenkin vielä se olkapää tehdä neuloa yhteen. Mutta tää näyttää tämmöiseltä, mikä tää on? Frankenstein neulomis. Ei nyt, niin, miksi tätä nyt sanotaan? Tää on vähän erikoisen näköinen mytty, mutta tää niin kun sitten tavallaan puhkeaa kukkaan, kun sen sitten saa kasteltua ja huovutettua ja leikattua ja sitten tehtyä nappilistaa ja muuta. Tää on siis myös Mari Wallin Shetland-kirjasta malli Unst ja myös tästä samasta Jamieson's of Shetland Spindrift-langasta. Ja saakohan sen tuosta näytettyä. Ja siis nämä värit on niinku aivan kertakaikkisen ihanaa taidetta. Ja tääkin on ohjeenmukaisilla väreillä MK:lla tehty. Tässä mulla on ollut 2,5 tässä kirjoneuleessa ja vähän näin jälkikäteen ajateltuna, niin
olisi ollut ehkä täydellinen, jos olisi ottanut 275. Musta tuntuu, että mun kirjaneule käsiala on vähän tasottunut ja ehkä vähän napakoitunut. Niin tää on vähän niin kuin, tiedättekö vähän semmonen, että tuleekohan tästä vähän liian tyköistuva. Mutta mä luulen, että kun tämän kastelee ja tätä pikkusen pingottaa, niin se. Ja saa tämän nappilista, nythän se vähän niin kuin kurttuuntuu kanssa siitä. Niin mä toivon, että tästä tulee ihan hyvän kokoinen. Mutta niin se on vähän hankala, kun sitä ei pysty oikein niin kuin varsinaisesti sovitella tätä neuletta. Toi oli ihana tuo bressi, minkä mä aloitin ylhäältä alaspäin, kun sitä pystyi sitten sovittelemaan. Mutta niin tää on nyt sitten tyköistuvampi versio. Mihinkäs me sitten mentäis? Otetaanko vielä lisää Mari Wallinta? Eli täällä mulla on tää seuraava neulepaita. Elikkä tää on semmonen kuin Mari Wallin. Elikkä tää on semmonen malli kuin Windermere, minkä hän uudelleen suunnitteli, kun se oli niinku kaksivärinen alun perin. Mutta sitten hän uudelleen suunnitteli sen nimellä Sinead, niin suurin piirtein tällä värityksellä. Mutta sitä ei ollut silloin saatavilla sitä neuleohjetta, kun mä aloitin tämän sitä värikästä. Niin mä ostin sen niinku 2 väriversio ja sitten vaan katoin kuvasta, että miten niitä värejä vaihdetaan. Ja. Tää on kans tämmönen alhaalta ylöspäin aloitettu. Sama juttu tässä hihansuitten kohdalla. On 7 steekkaus siilamukkaa ja myös tässä neuloin hihat 2 yhtä aikaa, että tuolla sitten näkyy tuo, miten se on, kun se on neulahuovutettu ja sitten leikattu auki ja sitten ommeltu, niin tuommoinen siellä näkyy sisällä. Elikkä täällä niinku, ootapas, kädenteillä se näyttää sitten tuolta. Että mä en ole sitä erikseen mitenkään kiinnittänyt tai siistinyt tai mitään, vaan se on vaan kun se on neulahuovutettu, niin se on varsin siistiä. Ei helposti purkaannu se reuna. Mutta siis tämmönen, tää on tehty Holstgarnin Supersoft langasta. Ja tässäkin mulla on Ravelry-projektissa nämä värit, mitä mä oon tässä käyttänyt. Ja tässä on hauska nähdä se, että kun mä oon aloittanut, tää oli varmaan niinku ihan ensimmäinen, niin mun käsiala oli löysempi. Sitten se oli vähän, mä huomasin, että se oli vähän niinku tivistynyt. Sitten mä otin, kun tässä on ollut, onko ollut 225, 2,5 muistaakseni tästä alussa. Sitten mä otin 275, kun mä huomasin, että mun käsiala on vähän muuttunut siinä aikana, kun se oli varmaan vuoden jäähyllä. Tämä olin neulonut jonnekin tänne ja sitten se oli jäähyllä tämä neula. Ja sitten mä innostuin jatkamaan sen loppuun, niin tästä tuli semmoinen luontaisesti semmoinen A-linjainen neule. Ja. Tässä on tosissaan sillä, että tässä on niinku tää kuvioväri on koko ajan tämmönen vaaleaharmaa ja sitten se niinku pohjaväri vaan tuolla sitten vaihtelee. Eli tämmönen. Ja tää on niinku tää Holstgarnin Supersofti on niinku ohkaisempaa kuin mitä tää ja myös mitä tuo ohjeen lanka. Mutta niin tää on taas ihana miten kevyt tästä tulee. Eli mulla siis tuohon mun pressei siihen Kaaroke-kirjaneulepaitaan, niin siihen on mennyt 338 grammaa. Ja sitten tää on tämmönen väliä, vaikka tää on tehty koossa 1, mutta se on suunniteltu semmoiseksi väliäksi ja mulla varmaan käsiala on myös löysempi kuin mitä ohjeessa. Niin. Tähänhän mulla meni 311 grammaa sitä Holstgarnin Supersoftia. Ja mä en tiedä, että tää on jännä, kun tää ehkä tuntuu ihan aavistuksen verran pehmoisemmalta tämä Supersofti, vaikka
Toisin kuin nimi sanoo, niin on semmoinen rouhea ja villainen. Tässä on muistaakseni puolet Shetlannin villaa ja puolet merinoa. Mutta tämä on se neulekokemus, kun se on semmoinen, niin kuin, missä on se kehruuöljy valmiiksi. Niin se ei ole niin mukava neuloa kuin mitä on tämä. Että tämä niin kuin on ollut mun mielestä tosi miellyttävä neuloa, tämä Spindrifti. Mutta sitten taas mä ehkä niin kuin tykkään, että tämä lopputulos on niin kuin, mä tein parempi, mutta niin kuin on ihana pitää tämä, kun tämä on niin semmoinen kevyt. Ja sitten kun tässä tosissaan mun pitää täällä se pitkähihanen alla. Mutta ihania kirjaneulan lankoja molemmat, mutta se itsessään se neulekokemus ei ole niin ihana tuolla Supersoftilla kuin tällä Spindriftillä. Mihinkäs suuntaan sitten? No mäpä otan välipalamaistiainen. Mä olin aikaisemmin aloittanut Isabel Kramerin eri villapaidan, niin mä neuloin tämän nyt valmiiksi. Elikkä tää oli mun Norjan reissutuliaislanka. Tämmönen niinku murrettu oranssiin taittuva punainen. Tää on Rauma Finul PT2, eli kun nykyisin on Rauma Finul-lankaa, niin sitä edeltävänä oli se Rauma Finul PT2. En nyt huomaa isommalti sitä eroa. Tuo on ehkä vähän sileämpi, toi Finul, mistä mulla on myös neule näytettävänä. Mutta siis tämmönen hyvin väljä Isabel Kramerin eri neulepaita. Ylhäältä aloitetaan. Mulla on ollut tässä 375 puikot, oiskohan ollut resoreissa 3,5 tai 325. Ja tein tämän koossa L. Ja mulla meni 346 grammaa. Että vaikka tää on tämmönen iso väliä, tää on aika niinku väliää neulosta, niin ei oo kyllä paljon mennyt tuohon lankaan. Ja sitten kun oli puhetta siitä Finul-langasta, niin mä oon neulonut myös tämmösen. Elikkä tämä on sitten taas, nyt pitää tarkistaa, on semmonen kuin Kristin Viola Eau de Corde, eli Agnes-kofta. Ja tää löytyy englanninkielisenä ohjeena, kun ostaa semmoisen niin e-kirjan, jossa on useampi neulamalli, mutta se löytyy sitten norjaksi yksittäisohjeena. Mutta mä en tiedä, löytyyköhän se nykyään yksittäisohjeena myös englanniksi. En tiedä, koska tää nyt tosissaan, olikohan tää nyt tammikuun projekti tänä vuonna. Eli tämmönen kertakaikkisen ihana kirjoneuleprojekti. Ja tää on siis tämmönen kaarroke villatakki Rauma Finul langasta. Ja tässäkin linkitään, onkohan mä merkannut ne kaikki langat. Mä yritän, että mä suurin piirtein merkkaan tai sitten sanon, että ohjeen mukaiset langat, että pystyy sitten sieltä Ravelry-ohjeista katsomaan, mitä on käytetty. Mutta tässä on ollut mulla 3 puikot, onkohan resorissa ollut 275 tai 2,5. Ja tää on siis ylhäältä alaspäin neulottava malli. Ja tässä on kans leikattu tämä malli tuosta edestä auki. Eli siinäkin on ollut se 7 noita steekkaussilmukkaa, jotka olen samalla lailla neulahuovuttanut ja sitten laittanut. Eli tämmönen, tää on koossa L. Ja tosissaan 3 ja 2,75 puikot ja 402 grammaa on mennyt lankaa. Niin semmonen ihana kirjaneule. Ja tosissaan sieltä hänen nettisivulta semmonen kuin Agnes-kofta. Niin
ostin sen niinku sen neulekirjan. Sitten mä Rauma Finulia käytin myös siihen, että mä tein hameen. Täällä on vähän, tää on ollut nyt säilytyksessä, niin täällä on pientä säilytyskurttua. Elikkä täällä on, mä en ollut nyt varma, että miten riittää toi lanka. Niin mä käytin tähän ihan alkuun vähän jämälankaa tosta toisesta. Täällä on kuminauhakuja ja kuminauha laitettu tänne. Ja tää on tämmönen niinku reilusti A-linjainen hame. Ja oon pikkusen tehnyt sinne taakse lyhennettyjä kerroksia, koska niin kun pepun puolelta se muuten jää sieltä takkaa vähän niin kun lyhyeksi. Niin jotta se on samalla tasolla, niin teen pikkusen sinne taakse lyhennettyjä kerroksia. Ja tää on semmonen malli kuin Skein Knitsin Little Black Dress. Eli Little Black Skirt. Ja tää on Rauma Finulista myös tehty. Mulla on mennyt tähän 363 grammaa ja ollut 325 puikot, eli 325 tässä hameosuudessa ja tässä vyötäröllä ja helmassa, kun täällä on sitten tää helma on kans tämmönen niinku taitettu. Mitäs tästä nyt mitään ihmeellistä? Mulla on niinku, mä aloitan kutoskoolla tossa vyötäröllä ja sit mä lisään heti sen vyötärön jälkeen 8 kokoon ja sit mä rupean tekemään näitä lisäyksiä ja kuinkahan tiheästi mä oon tehnyt näitä lisäyksiä täällä. Onkohan tässä niinku 6 kohtaa, missä tehdään näitä lisäyksiä? Niin 2, 4. Tuossa loppuvaiheessa on 8 kerroksen välein. Onkohan mulla alkuvaiheessa on niin kuin 2, 4, 2, 4. On aluksi 4 kerroksen välein. Sitten on 6 kerroksen välein ja se näin. Mä sitten vähän niin kuin vähän lisäilen sitä, että se aluksi levenee vähän napakammin ja sitten lopuksi ei ole ihan niin kova se leveneminen. Mutta mä oon käyttänyt paljon sitä, minkä mä oon tehnyt mun Polvart DK:sta, tätä semmoista tummansinistä hametta. Niin mä ajattelin, että ei haittaa, vaikka on toinenkin tämmönen. Varsinkin kun toi väri oli niin herkullinen. Sitten mulla on vielä yksi valmis kirjaimelle-projekti. Tää on varmaan kans yksi näitä suosikkeja näistä, mitä oon neulonut. Elikkä tämmönen slipoveri. Onhan mulla vielä pari lisää, mä vielä esittelen nekin. Mut siis tää on tuo Gudrun Johnston. Semmonen kuin Seafairdy slipoveri. Ja tää on myös tehty tästä Jamiesons of Shetland Spindrift langasta ja sitten ohjeen mukaisella värityksellä. Ja minusta tämä on aivan hurmaava. Mä oon tehnyt tämän koossa 3. Ja mulla on ollut tässä muistaakseni 2,5 ja sitten 3 puikot tässä kirjoneuleessa. Ja tää on nyt kans sillä, että tää on alhaalta ylöspäin neulottu ensin pyöränä. Ja täällä on kans taas täällä niin kuin tää hihansuun kohta neulottu steekkaussilmukoitten kanssa. Samoin kuin nämä pääntien silmukat. Ja sitten neula huovutettu, leikattu auki, lopuksi sitten poimittu silmukat ja sitten tehty noi pääntiet ja kädentiet. Ja kerta kaikki sen ihana. Tähän on mennyt 189 grammaa tätä Spindrift-lankaa. Ja sitten mä tein tämmöisen setin. Elikkä mulla on tämmönen myssykkä.
paskeri. Tää on myös Gudrun Johnstonin malli Smora. Se on semmosesta Shetland Trader-kirjasta, minkä myös olen ostanut e-kirjana. Mun mielestä tätä ei ole yksittäisohjeena, vaan se tulee vaan siinä kirjan yhteydessä. Mutta tää on tämmönen kirjaneulepaskeri. Ja sitten mä tein siihen sitten tämmöset lapaset kaveriksi. Elikkä nää on tehty kumpaisetkin niin tuosta ohuesta pirkkalangasta. Ja tässä, koska mun otsa on aika herkkä, niin mä oon sitten merinosukkalangasta tehnyt tämmösen tavallaan sisävuoren tähän resorin kohtaan. Et se auttaa siinä, että mä pystyn pitämään tämmöstä vähän villasempaakin lankaa, joka mulla paljaalla iholla kutittaa. Mä niin jotensakin rakastan sitä, kun on suunnitellut tämän kruunun täällä. Ja sitten tää pingotetaan lautasen päälle. Lautasen kanssa, niin sitten tähän tulee tämmönen paskerimainen. Ja nää oli Marja Kostamovaaran Korpimittens. Oli sitten nämä lapaset. Nää oli myös tuosta ohuesta pirkkalangasta tehty. Tuo myssykkä on tehty 2,5 ja 3 puikoilla ja nämä on tehty 2,25 puikoilla sitten nämä lapaset. Mutta semmonen setti, minkä neuloin kanssa tossa tänä keväänä johonkin väliin. Olisikohan siinä nähnyt nämä mun valmiit projektit, mitä mä olin ajatellut näyttää. Sitten mulla olisi pari keskeneräistä projektia. Katsotaanpa, mä siis ongittua täältä. Ensinnäkin mulla on täällä yhdessä mun suosikkiprojektipussissa miehelle kirjoneule slipoveri. Mä tämän aloitin kovalla tohinalla, mutta tää vähän jäi nyt vähän vaiheeseen. Että tää nyt on mulla on nyt ollut semmonen taas, mulla kesällä jäi tämä kirjaneuleitten neulominen kokonaan ja sitten mä oon syksyllä innostunut ja nyt mulla olisi taas tämmönen neulomisinspiraatio. Katsotaan, että jos mä saisin tätä kanssa jatkettua. Tää on Kate Davisin semmonen makrihanis. Mulla ei ole mitään havaintoa, miten se lausutaan. Se kuulostaa siltä, että se olisi joku paikka tai joku paikallinen skotlantilainen tai joku semmonen sana. Mutta tää on siis tulossa miehelle slipoveri. Ja tää on tulossa tästä Holstgarnin Supersoft-langasta. Elikkästä. Tässä on 50 grammaa, 287 metriä. Ja 100% villaa, mutta siellä nettisivuilla kerrotaan, että puolet Shetlandin villaa ja puolet merinoa. Ja tää on tosi jännä, kun tää on tämmöstä aivan tämmöstä tosi ohutta, mutta sit se bloom. Mikähän se on? Siis se, kun siitä lähtee se kehruuöljy pois, niin se jotensakin sitten se tasoittuu se neulepinta. Ja sitten sitä langasta tulee semmoista pörheämpää, että se ei ole niin reikästä. Mä en tiedä, näkyykö tässä sitä. Tässä jotensakin sitä, että kuinka se on vähän semmoista reikäsen olosta se neulepinta, kun sitä tekee. Mut semmonen slipoveri tulossa miehelle koossa 3.
Holstgarnin Supersoftista. Ja toi oli tosissaan nyt tuo slipoveri, minkä neuloin. Mä oon sitä ihan jonkin verran käyttänyt ja mulla lähti siitä vähän semmonen slipoveri-innostus. Mulla on yksi semmonen pitsislipoveri, mitä mä esittelen sitten ensi jaksossa, niin on se niinku valmis. Ja mä aloitin uuden slipoverin. Hauska, kun mä oon silloin joskus 2000-luvun lopulla, 2010-luvun alussa. Mä sitä 2000-luvun lopulla. Eli mitähän siitä nyt alkaa olla? 15, 20, ei kyllä se muuten varmaan 15-20 vuottakin. Milloin on viimeksi käyttänyt niin kuin aktiivisemmin slipoverejä, mutta nyt mulla on niin kuin tullut semmoinen innostus. Musta tuntuu, että ehkä se on nyt ollut vähän enempi muodissakin, mutta mulla on täällä sitten tulossa tää mun seuraava slipoveri-malli. Elikkä tämmöisessä vaiheessa. Ja tästä mulla on näyttää tämä uplaa. Mulla on täällä nyt kirjakasa ja se on tietenkin täällä alimmaisena tämä mitä mä oon tekemässä. Niin tästä on tulossa tuommoinen kirjaneule slipoveri. Eli tämmöisestä Mari Wallin Cumbria-kirjasta. Ja tämän mallin nimi oli Keris. Niin tämmönen kirjaneule slipoveri Holstgarnin Supersoftista mulla on nyt siitä täällä puikoilla. Ja tässä nyt on kans tämä sama juttu, että mulla on täällä sen sijaan, että neulosin tämän tasona paloissa, niin mulla on täällä tämä. Eli mulla on täällä reunasilmukka tuossa kummassakin reunassa. Sen sijaan, että olisin neulonut tasona, niin neulon. Niin kuin tässä näkyy, että nämä ei niin kuin täsmää, nämä kirjaneulekuviot. Mutta se vähän niin kuin tuo ryhtiö sitten se yksi nurjasilmukka. Ja täällä nyt sitten odottaa tämmönen ihana päättelyoperaatio, koska tää niin kuin leikataan tuolta taas kädenteiltä ja pääntieltä, mutta nämä vartalon kohdalta nämä sitten ihan silmukat päätellään. Nehän vois päätellä siinä neuloessa, mutta mun mielestä se on ollut vähän niin kuin, jotensakin se ei ole semmoinen rento neuleflow siinä, vaan se vähän katkaisee, niin mä ajattelin, että no, on ihan hyvin päätellä ne. Jotensakin tämmönen niin kuin karhea tarttuva villa. Se on vähän helpompi päätellä, ei tarvi ihan niin pitkää lankaa kuin semmoinen liukkaampi supervasvilla. Liukkaampi supervasvilla, niin sitä mä tykkään päätellä vähän pitemmän pätkän ja myös sitten takaisinpäin ja laittaa sitä tavallaan sinne niin kuin, tavallaan sen päättelylangan niin kuin jotensakin vähän niin kuin sisälle. Sitten mä ajattelin, että mä esittelen ne uudet värit, projektipusset ja lopuksi mä ajattelin, että mulla olisi vielä näitä mun kirjoneulle suunnitelmia, niin mä ajattelin, että mä voisin muutamia näyttää. Eli mulla on parhaillaan verkkokaupassa 2 uutuusväriä. Eli nämä oli uutuutena tuolla Tampereen kädentaitomessuilla marraskuussa. Oli muuten ihana nähdä ja kiitos aivan valtavan paljon kaikille, jotka teitte ostoksia. Siis oli erittäin onnistunut tapahtuma ja niin oli ihana, että jaksoin messut ihan mukavasti ja oli onnistunut reissu, vaikka mua vähän jännitti, että iho edelleen reistailee ja se vähän häiritsee yöunia, niin sitä vähän jännitti, että miten saa nukuttua ja miten se jaksaminen ja muu kaikki sitten sujuu ja onnistuu, mutta oli ihana ja oli ihana nähdä tosissaan monia teitä siellä katsojia ja joo. Oli mukavat messut. Mutta siis, mulla nyt on siis 2 uutuusväriä, mitkä mulla niin on nyt tuolla
tuolla messuilla oli uutuuksena. Eli ensinnäkin on tää runko ja sitten on varpunen. Ja mäpä näytän nyt näitä mallisukkia. Mallisukkia, mitä mä oon neulonut. Tässä nyt ensinnäkin on tämä varpunen. Tässä mä otin konjakkia niinku kontrastiväriksi tonne varteen ja kantapäähän ja sitten tonne kärkeen. Eli näissä on 60 silmukkaa, semmonen 3/6 sukka. Ja se on tosissaan tuonne vaalealla harmaalla oleva lämmin vaalea harmaa, jossa on sitten ruskeita, harmaita ja mustia pilkkuja. Ja niin kuin näkyy, niin tää aika tasaisesti käyttäytyy. Tietenkin vähän riippuu silmukkamäärästä ja muuta. Mutta tämmönen väri, varpunen. Ja toinen väri, mikä on kans uutuusväri, niin on tämä runko. Ja tässä nyt on, tää on mun DK-vahvusta. Tää on miesten kokoinen sukka. 42. Ja olikohan tässä 56 silmukkoa 3 puikot. Ja tässä on, tää on siis aika napakka koko. Tässä on Merino Sock DK värissä suklaahiput ja sitten tuo runko. Ja tää tosissaan, ootteko hoksannut kuinka ihanan näköisiä, kun on semmonen niin kuin märkä keli. Nuo männyn rungot aivan niin kuin hohkaa siinä se jäkälä, joka kasvaa. Niin se on niin kuin tämä tulkinta siitä. Näissä niin on vähän eroja aina, että mikä tässä nyt esimerkiksi on tuo Merino Sock DK. Niin tässä DK:ssa nämä värit on vähän intensiiviset ja vähän riippuu erästä. Tässä on sitten tämä Merino Sokki. Pilkkujen määrä siihen vaikuttaa vähän tämä neulojan mielentila, niin tässä on sitten vähän tämmönen niinku tavallaan, no vähempi pilkkuja, ei ole ihan niin semmoinen iso tuo väriero. Ja sitten mä värjätin tätä suklaahippuja sitten myös tässä fingerin vahvuisessa minivyyhdeissä, niin jos kiinnostaa tämä värikombo, niin tässä näkee ihan hauskasti ton, että miten tuo niinku väri käyttäytyy, että tässä on pientä tämmöistä raidallisuutta, että kun tää on enempi tämmönen niinku pilkullinen toi varpunen, niin tämä tekee tämmöstä niinku pientä raitaa, mutta tää on värjätty sillä, että aika tasaisesti käyttäytyy. Vähän samalla lailla värjätty kuin mun ruskanlehti ja räytyminen värit esimerkiksi, jos on niitä neulonut. Niin mun mielestä tästä tuli niin ihanaa, että mä vähän jo värjäilin Polvar DK:ta. En tiedä, että ehtiikö se nyt sitten kauppaan maanantaiksi, mutta niin se on vielä tuolla vyyhdityspinossa. Mutta niin olisi ihana tehdä miehelle siitä paita. Mä luulen, että tää olisi ihan hänen värinen. Mutta semmoset, runko ja varpunen uutuusvärit, ja nyt tosissaan verkkokaupassa löytyy täydennyksiä. Jotkut värit loppu kesken messuilla, mutta sitten on myös niinku semmosia täydennyksiä tullut lisää. Ja esimerkiksi noihin Soppelin niihin raitapalloihin, jotka on 100% merinoa, jotka sopii mun Merino Sportin kanssa, niin niihin on tullut täydennyksiä ja uusia värejä. Niistä taisi olla viime jaksossa. Voi että kun mä joka tapauksessa ei aina nyt muista, että mitä kaikkia puhuu viime kerralla. Mut sit mä ajattelin esitellä näitä mun projektipusseja. Eli ensinnäkin on tämmönen kuosi. Eli kuivattuja kukkia nyt tässä roosan värisellä pohjalla. Ja täällä on tämmönen niinku lämmin oranssiruskea sitten tämä vuori. Ja näähän on tämmösiä tämmösiä tasapohjallisia. Nämä mun projektipussit. Täällä on tasku.
Ja sitten vetoketju. Tää renksu, eli mä tykkään niinku, että mulla on langat tulee täältä ja mä pystyn vaikka niinku seisoessa tai kävellessä neulomaan. Ja tää on tää L-kokoinen, semmonen, että sinne mahtuu esimerkiksi semmonen fingering paitamäärä. Ja sitten tämä XL-kokoinen, niin tänne mahtuu melkeinpä semmonen kilonkin verran lankaa. Eli mulla on näitä XL-kokoisia, on tämmösiä niin kuin leveitä, mutta vähän matalia. Ja sitten on myös näitä tommosia korkeampia. Mutta tässä on kuivatut kukat roosalla pohjalla. Sitten mulla on kuivattuja kukkia tämmöisellä salviavärisellä pohjalla. Ja niitä on kans tämä L ja XL koko. Ja niissä on kans tämä sama värinen, kinuskien värinen vuori. Ja tosissaan tämä roosa, niin tää on nyt uutuusväri. Ja tässä mä leikkelin ja ompelin sen koko kangaspalasen, että nämä on semmosia, että nämä kun ne loppuu, niin ne loppuu. Että sitä kangasta en ole löytänyt, että sais lisää. Sitten tää on kans aika herkullinen tää. Tämä tämmönen niinku puita. Miksi tätä sanoisi? Tämmönen maisemapussukka. Tässä tummanvihreässä on tommonen tummanvihreä vuori. Ja sitten tätä versiota on myös sitten tää XL-kokoinen pussi, joka on niinku taas korkeussuunnassa tämmönen vähän isompi. Ja sitten tätä on tämmönen oranssi versio, jossa on tuollainen terrakotan värinen vuori. Ja sitten on tämmönen vihreä versio, jossa on sitten vihreä vuori. Ja tää on hauska, kun tää tuntuu, että tässä on niinku tämmönen vuoden aika-sarja. Että tää jotensakin on tämmönen kevät ja täällä on syksy. Ja tää on ehkä sitten, tuolta täällä on puissa hedelmät, että tää on tuolta kesäinen, mutta tuolta tää on vähän niinku talvinen, mutta tämmönen kombo. Sitten mä löysin tätä Metsän eläimet kangasta lisää, mutta tää on nyt tämmönen, missä on tämmönen valkoinen tausta. Täällä on kans tuo rusehtava. Ja sitten täällä on tää L-kokoinen pussi myös sitä samasta. Ja näistä on sillä lailla, että löysin tätä siis kangasta lisää, mutta tässä on kahta eri erää. Tää toinen kangas on pikkusen jämäkämpää versiota. Ja tää on niinku semmoista vähän pehmosempaa, tavallaan semmoista, että se oli niinku erilainen se kudos siinä kankaassa. Niin siellä, mistä se tilaa näitä kankaita, niin rulla vaihtunut, niin se on sitten vähän eri tuntunen, että tää niinku, niin, ei ole ihan niin jämäkkä, mutta kun täällä on siis semmonen silitetty tukikangas, niin se tuo vähän jämäkkyyttä näihin pusseihin. Ja sitten se tekee sen myös, että mun mielestä ne ei mene semmoiseksi niin helposti kurttuseksi. Sitten on taas näitä perhosia tummanvihreällä pohjalla. Täällä on sitten tämmönen vaaleanpunainen vanha roosa ja tuo vuorikangas ja sitten näitä on kans tässä XL-koossa samanlaisella vuorilla. Sitten siitä on jo pitkän aikaa, kun mä oon nämä leikellyt ja ne on sitten vähän jäänyt tonne. Mä hommasin uuden ompelukoneen, niin mä jotensakin saan nykyään siistimmin nämä, missä on niinku tummempi, selkeästi eroa niinku tämän vuoren ja sen päällykankaan välillä. Niin nyt mä oon sitten ommellut myös näitä. Näitä on niinku nyt tässä MK:ssa, LK:ssa ja XLK:ssa. Tää on pikkusen leveämpi, mutta tää on vähän matalampi. Ja tästä nyt oli tämmönen, että tässä XLK:ssa nämä renksut on ihan pikkusen lyhkäisemmät. Että tänne on vähän niinku vähän työläämpi laittaa tämä käsiä vähän isompaan käteen ei mene, mutta
saa kuitenkin sitten myös kuskattua siitä. Tässä jonkin verran, esimerkiksi tässä pussissa saankohan mä näytettyä. Tää on semmonen niinku pintavärjätty kangas, niin tuossa ompeleen kohdalla vähän niinku huomaa, että kun se neula menee siitä lävitte, niin se jonkin verran tavallaan näkyy tämän kankaan vaaleus sieltä lävitte. Mutta se ei ole mun mielestä mikään semmoinen häiritsevä juttu, mutta se kannattaa huomioida, jos on supertarkka semmosista. Sitten mulla on vielä kalapussukoita tumman sinisellä vuorella sekä L että M kokoisena. Ja tosissaan näiden pussien määrä siellä verkkokaupan päivityksessä vähän riippuu siitä, että kuinka paljon mä nyt niin kuin ehdin vielä lisää niitä ommella. Mulla on ihan kunnon kasa niitä jo valmiina, mutta tarkoitus olisi ommella niin paljon vaan kuin suinkin ehdin sinne maanantain päivitykseen. Eli maanantaina 15. päivä kello 6 illalla, eli 18.00, jos kiinnostaa noi projektibussit, niin silloin niitä saa verkkokaupasta. Eli ruskanlehti.fi. Mä linkitän senkin tähän alle. Ja sitten mä ajattelin, että mulla on täällä tämmönen kasa näitä kirjoja, missä on näitä kirjoneuleita, mitä mä oon vähän haaveillut jossain vaiheessa neulovani. Mulla on ensinnäkin tämmönen lähtevät kirjat lentoon tässä samalla. Kauniit neuleklassikot. Tää on hauska, kun tää on siis 2009 tämä painos vai kirja. Suomenkielisen laitoksen ensimmäinen painos 2009. Ja mä joskus aikanaan silloin, kun tää on sitä aikoja, kun mä innostuin neulomisesta ihan niin kuin kunnolla. Ja oon silloin lainannut tätä kirjastosta. Mutta sitten mä itsekin uudestaan innostuin lainaamaan ja totesin, että täällä on ihania malleja. Niin mä hommasin sen käytettynä sitten itselle. Elikkä tämmönen miesten kirjoneulepaita on täällä, mikä mua vähän kiinnostaisi jossain vaiheessa neuloa. Elikkä tässä on nyt näitä tyypillisiä OXO niin kuin kuvioita, mitä on just näissä Fair Isle villapaidoissa mallina. Ja sitten tuo joustin on tommonen, mikä on neulottu niin kuin raidallisena. Täällä oli ihania palmikkoneuleita ja muita, mutta tosissaan kirjastosta varmaan saattaisi löytyä tuo, jos se kiinnostaa. Sitten mulla on tämmönen Laineen julkaisema Echoes-kirja Susan Crawfordin. Niin täällä on sitten pari tämmöistä ihanaa kirjoneulemallia. On ensinnäkin tommonen Gertrude Slipoveri. Ja sitten on samalla värityksellä sitten tuo villatakki. Ja sitten tässä oli myös tää toisen värinen villatakki, mikä on kans tosi upean näköinen. Ja toi on nyt tuo sinisävöinen villatakki nyt tulossa varmaan niin kuin joko seuraavaksi tai sitä seuraavaksi puikoille. Mulla olisi siihen jo langat tuolla jemmassa. Ja Holstgarnin Supersoftista olisi tarkoitus tehdä. Sitten mulla on tämmönen Laineen Grand Shetland Adventure Knits-kirja. Tässä ei ole ihan semmosia niin puhuttelivia kirjaneuleita, mutta mielestäni tässä on niin kuin tää ihana tää tarina. Ja kyllä mä luulen, että täältä mä jotakin neulan. Esimerkiksi täällä on tämmönen kirjoneule Pipo, joka mua kiinnostaisi tehdä miehelle. Tämä oli tuo Cake Fridge Hat, mikä on semmonen shetlantilainen perinne, että siellä on semmosia itsepalvelu, kujääkaappi.
mistä voi sitten ostaa niitä. Ja sitten täällä oli semmonen paita, mistä tämä Gudrun Johnston nyt meinaa tehdä, tai on parhaillaan nyt testineulonnassa semmonen villatakkiversio. Niin tääkin mua vähän kiinnostas, mutta ehkä vähän käytettynä useampaa väriä. Eli tämmönen Heritage Yoke-paita. Sitten mulla on pari näitä Mary Wallin kirjoja. Tällä hetkellä on kummatkin nämä kirjat saatavilla, niin kuin et sä pystyt ostamaan yksittäiset ohjeet Ravelrystä. Mutta silloin kun mä nämä hommasin, niin nämä oli vain täällä kirjassa. Mutta tosissaan hällä, että kun hän julkaisee kirjan, niin jonkun aikaa kestää tyyliin 2-3 vuotta. En tiedä kuinka paikkaansa pitävä, mutta siis jonkun aikaa kestää, että ne sitten on saatavilla. Mutta nämä tosissaan on tilannut suoraan häneltä Briteistä ja tietenkin sinne tulee tullimaksut ja kaikki. Tämmönen, eli tästä Gentle-kirjasta on tämmönen malli kuin Primrose, mikä on täällä tää kansikuvaneule. Tässä on jotensakin paljon sinisempi tämä valo, että sitten Ravelryn projekteissa näkyy, että tää on aika hallitseva se keltainen väri, mutta muista se on ihana semmonen lämpimän sävyinen neule. Sitten mua kiinnostaa neulaa jossain vaiheessa tämmönen. Mutta mä muokkaisin sillä tavalla, että tää olisi erilainen. Eli tää olisi semmonen tyköistuva, niin kuin, miten mä selitän? No, mäpä nyt näytän välillä. Tää oli siis tää mun ensimmäinen, tämä Chestnut villatakki. Eli mä neuloisin siitä niin tällaisen mallin, tällä lailla istuvan mallin sen sijaan, että tuossa olisi noin paksut resorit. Ja siis tämän otin nyt tähän siksi mukaan, koska tää on pikkusen jäänyt pieneksi. Alun perinkin oli tosi tyköistuva malli ja sen lisäksi tää on nyt vähän niinku jäänyt pieneksi. Niin mä luulen, että jos tämä niinku paino pysyy jotensakin tasaisena, niin mä voisin neuloa itselleni toisen tuommoisen vähän isommassa koossa. Koska toi on niinku, tää on mun kaikista varmaan niin kuin suosikein näistä niin kuin kirjaneuleista, mitä mä oon neulonut ja ehkä tulenkaan koskaan neulomaan, niin haluaisin, että mulla olisi semmoinen oikean kokoinen käytössä. Sitten tämmönen malli kuin Honeysuckle, elikkä tuo värinen. Se on niin kuin nyt samanmallinen, mitä on tuo Chestnut kirjoneuletakki. Ja oliko täällä vielä joku? Sitten tämä mua kanssa kiinnostaa. Tämä Bramble villapaita. Elikkä tää on nyt kans tommonen istutetuilla hihoilla oleva villapaita. Ja sitten täällä on tämmöiset kirjoneulesukat, jotka on tosi kauniita. Mä en tosin tiedä, että kun näähän on neulottu tästä vahvikkeettomasta sukkolangasta. Ja nehän ei tule käytössä minulla ainakaan kestämään. Niin. En tiedä, onko se sitten kuinka realistinen vaihtoehto. Sitten mulla on toinen tämmönen kirja kuin Cambria. Ja siis mä haluaisin tehdä sekä itselle että miehelle noi kansikuvan neuleet jossain vaiheessa. Sitten täällä on tämmönen neule kuin Bessie Boot. Tätä kans vähän muokkaisin vähän erityyppiseksi malliksi. Toi kaulus on vähän hassu, kun se tulee tuolla ylös.
Ellei sitten tätä pitäisi poolokauluksen kanssa, silloinhan se voisi toimia. Tässä on tosissaan toi miehelle suunniteltu Troutbeck. Ja sitten tuo Catbells malli. Mulla Holstgarnin Supersoftista puuttuu niinku kaksi väriä, johon mä en löytänyt ihan täysin vastaavaa. Mutta mä ostin semmoista niinku vaalea harmaan peikeä lankaa, mitä mä ajattelin, että mä voisin kokeilla värjätä, että saisinko mä. Mulla on siis sekä Holstgarnin Supersofti värikartta, että se Mari Wallinin British Breed värikartta. Kun hänen lanka menee mun budjetin ulkopuolelle, niin mä oon sitten yrittänyt löytää sille korvaavaa vaihtoehtoa. Sitten täällä on tuommoinen miesten villatakki, Glenridding. Ja sitten oli tosissaan toi kirjaneule liivi, joka mulla on nyt itellä kesken. Ja sitten täällä on tämmönen vähän pitempi villapaita, missä on vähän tämmönen isompi kirjoneulekuvio. Siis en varmaan tule kaikkia näitä neulomaan, mutta niin, aina voi haaveilla. Mulla on semmonen Ravelry-suosikkilista, missä on näitä kirjoneuleita. Niin, mä oon niin kun sinne aina kun törmään ihanin kirjoneulemalleihin tämmösiin niin kuin fingerin vahvuisesta langasta. On mulla siellä DK-vahvuisia, mutta tavallaan vähän niin kuin tämän tyyppisesti suunniteltuja kirjoneuleita. Niin mä linkitän sen tähän alle, että jos haluat katsoa. Ne on nyt vähän siinä järjestyksessä, mitä mä haaveilen niitä neulovani, mutta en tule tietenkään missään tapauksessa neulomaan niitä kaikkia, koska se ei ole inhimillisesti mahdollista. Mutta niin, se on ihanaa löytää inspiraatiota ja välillä tulee joku uusi malli, joka kiilaa aivan kärkeä ja se on pakko saada heti puikoille. Ja välillä käy niin kuin sen 2009 vuoden kirjalle, että sitten joku semmoinen vanha niin, mitä on joskus ihaillut, niin yhtäkkiä hoksaakin, että hei, nykyäänhän mun taidot riittää siihen, että mä pystyn tuon neulomaan. Että musta se tuntuu niin kuin tässäkin aivan uskomattomalta, että niin kuin huomata, että nämä ei ole niin vaikeita kuin miltä ne näyttää. Loppuviimeksi niin kun, on neulonut jotakin 3 värillä. Jonkun Sari Nordlundin Pohjolapaaja, jossa pitää neuloa 3 värillä ja välillä nurjaa sinne sekaan. Tai jotakin muita semmoisia malleja. Nyt mulla on se yksi kirjoneula, jossa on tosi pitkiä langanjuoksia, jossa pitää niin kuin tehdä tikapuita. Ja tuntuu, että ne on oikeasti niin kuin, tavallaan itse se kirjoneule työlämpää. Kun sitten taas tämmönen, vaikka tämä näyttää vaikealta ja haastavalta ja vaativalta ja sitten se tuntuu ouolta se neuleen leikkaaminen, mutta niin, varsin hyvin onnistuu. Olen mä supervas paitojakin leikannut, mutta sitten mä teen sillä että mä siksakkaan sen reunan. Ja se perustuu siis se logiikka siihen, että se kun tulee, niin jos sä pudotat silmukan, niin sehän lähtee tässä ylä-alasuunnassa purkaantumaan. Että se langan luontainen purkaantumissuunta ei ole näin niin kuin sivusuunnassa. Niin siksi nämä niin kuin neuleet useimmiten kestää sitä, että sä niin kuin leikkaat sen tässä suunnassa auki. Mutta sitten jos se leikkaisi tässä suunnassa auki, niin sitten se niin kuin voisi olla isompi riski sille niin kuin silmukoiden putoamisella. Ja tosissaan se, niin kuin ne mun niin kuin liukkaat, pehmoiset, supervas käsitellyt langatkin, niin mä oon ihan koneessa niitä pessy, kun mä oon tehnyt sen siksakannut sen reuna ja leikannut auki, niin ei ne ole mennyt miksikään. Ainakaan vielä. Mutta niin, se on ihan kiinnostava tekniikka. Että katsotaan, että jos mies on ottanut jotakin pätkääkin sitä neulahuovutusjutusta, niin on saattanut laittaa se jonkin väliin, tai sit, jos ei se onnistunut, niin sitten ei.
Ja semmosia haaveita, suunnitelmia ja mun tämä kirjoneulehulluuden, niin nyt tää on niin kuin vähän eskaloitunut käsistä ja mulla on nyt lankoja useampaan tämmöiseen neuleeseen. Myös semmonen miesten semmonen mustaharmaa, vähän rusehtavaakin siellä, semmonen kokonaan kirjoneulapaita, että niin se olisi kans jossain vaiheessa toivottavasti vaikka ensi vuoden puolella tulossa puikoille. Siihen löytyisi Shetland Spindrift-lankaa jo myös. Katsotaan mille rupiaa. Mulla olisi kova kasa keskeneräisiäkin projekteja, ihan muitakin projekteja, mutta tää on ollut nyt tosi kiinnostavaa ja inspiroivaa, vähän erilaista lankaa ja erilaisia neuleita ja muuta. Et mä rakastan pehmoisia supervaslahalkoja just koska niitä voi pitää ihan semmosenaan, mutta nyt kun on taas vähän kovemmat pakkaset ja pystyy pitämään näitä niinku paitoja alla, niin nyt on tullut taas niinku, nyt ihan käyttöönkin näitä paksumpia kirjoneilipaitoja. Mutta näähän on tämmöisiä taideteoksia, että jos ei tule käyttöön, niin melkein saa sitten laittaa henkarin naulalla seinään ja ihmetellä ja ihailla sitä niin kuin jotakin taulua. Kun tässä niin kuin ihan selkeästi maalataan sillä langalla. Ja nyt on siis haaveissa myös sitä Mari Wallin Shetland-sarjasta. Niin siinä esimerkiksi Yale-villatakki, niin sitä mulla olisi vähän kehitteillä, että tekisi sen omilla väreillä. Et en tekisikään ohjeen mukaan, kun siinä on semmoinen harmaan sävyinen ja se ei oikein ole mun väriä. Niin on vähän kehitteillä semmonenkin versio. Katsotaan mille rupiaa. Mutta tämmönen kirjaneule-seikkailu tällä kertaa. Kiitos tosi paljon kun katsoit, kiitos paljon kun kommentoit. Olen tosi kiitollinen kaikista kommenteista ja tykkäyksistä. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!